No niin, sitten tässä yksi C-luennossa mennäänkin sitten preferensseihin, eli näiden meidän kuluttajan mieltymyksiin ja päästään lopultakin sitten ratkaisemaan, että mikä tämä tämmöinen optimaalinen päätöksenteko tässä tapauksessa, että kuinka paljon kannattaa sitten optimaalisesti opiskella ja minkälainen arvosana siitä seuraa tässä opiskelijan esimerkissä. Eli nämä kaksi viimeistä aihetta tästä ensimmäisestä luennosta. Eli toistaiseksi me ollaan käsitelty sitä opiskelijan ongelmaa tuosta tuotannon näkökulmasta, että minkälainen tämmöiset tekniset mahdollisuudet on saada se arvosana tietyllä opiskelumäärällä. Mutta kysytään seuraavaksi, että mitä sitten tämä Aleksei haluaisi, jos ei olisi periaatteessa mitään rajoitteita, eli minkälaiset preferenssit hänellä on, kun puhutaan nyt tavallaan, siirrytään sitä tuottajan näkökulmasta nyt sitten kuluttajan näkökulmaan, että mitä sitten Aleksei arvostaa. Eli taloustieteessä kuluttaja- ja kulutuspäätöksiä mallinnetaan usein tämmöisen hyötyfunktion avulla, jota merkitään U, eli viittaa utiliteettiin, tai englanniksi utility. Eli me otetaan tämmöinen käyttöön tämmöinen yksinkertaisesti vaan hyötyfunktio, joka kertoo, että kuinka onnellinen tai kuinka tyytyväinen tämä kuluttaja on tietyillä yhdistelmillä erilaisia hyödykkeitä. Eli tässä tapauksessa meillä on kaksi hyödykettä, on se vapaa-aika ja sitten on tenttiaika. Ja vapaa-aikaa merkitään T niin kuin time ja tenttiarvosana on Y, mikä oli siellä tuotantofunktiossakin se hyödyke, jota tuotettiin. Eli nyt sitten puhutaan siitä, että miten Aleksei kuluttajana arvostaa nyt näitä erilaisia yhdistelmiä Y ja T. Eli nyt ei mietitä sitä, että mikä on teknisesti mahdollista, vaan sitä, että mikä tuottaa suurimman hyödyn. No nyt voi olla sitten alkuun, että mikä tämä tämmöinen U, että jos me mietitään opiskelijaa, niin hyvin hankala on sanoa, että mikä tämä tämmöinen hyötyfunktio nyt oikeasti olisi, tai kuinka onnellinen olen tietyllä hetkellä tietystä hyödykkeestä. Mutta tämä ei sinänsä ole meillä taloustieteessä suuri ongelma, että me ei tauta välttämättä tätä hyötyfunktiota nyt niin kuin kovin eksaktisti lähdetään tutkimaan. Mutta ajatus on, että meidän taustalla periaatteessa me pystytään meidän valintoja mallintamaan kuitenkin tämmöisen hyötyfunktion avulla. Ja jos opiskelette taloustiedettä hieman pidemmälle, erityisesti tätä kuluttajan teoriaa, niin osoittautuu, että jos meidän tekemät valinnat on jollakin tavalla johdonmukaisia ja semmoisia järkeviä ja rationaalisia, niin oikeastaan aika pienillä oletuksilla osoittautuu, että jos meidän valinnat on johdonmukaisia, niin silloin me käyttäydymme kuitenkin ikään kuin meillä olisi jonkinlainen hyötyfunktio, vaikka me emme sitä oikeasti niin kuin osaa itse edes kertoa, mikä ihmisen hyötyfunktio on, mutta kuitenkin meidän valinnat viittaa siihen, että kuitenkin taustalla ehkä on jonkunlainen tämmöinen hyötyfunktio U. No, tämä on semmoinen asia, jota tosiaan sit syvennytään myöhemmillä kursseilla enemmän. Oletetaan tässä vaiheessa, että meillä on jonkunlainen tämmöinen hyötyfunktio U. Ja miten me sitten tämmöisten kuvioiden avulla voitaisiin sitten tätä hyötyfunktiota mallintaa, niin mennään tämmöisiin samaan hyötykäyriin. Eli jos meillä on hyötyfunktio U, niin me saadaan nämä samat hyötykäyrät sillä tavalla, että me vakioidaan se hyödyn taso. Ja sitten me katsotaan erilaisia yhdistelmiä noista hyödykkeistä, eli noin aika T ja arvosana Y, jotka tuottaa sen saman hyötytason C. Eli tässä kuvioesimerkissä on piirretty tuommoisia sinisiä käppyröitä, ja tuolla on pisteet A, E, H ja D. Ajatus on se, että kaikki pisteet A, E, H ja D on Aleksen kannalta ihan täysin yhtä hyviä. Eli hänellä olisi ihan täysin sama, saako hän arvosana 84 tuossa pisteessä A, mutta hänelle silloin jää vapaa-aikaa 15 tuntia, kuin että hän olisi tuolla pisteessä D ja saisi vaan arvosana 50, mutta silloin hänellä olisi vapaa-aikaa 20 tuntia. Eli nämä tämmöiset pisteet on semmoisia, että näissä
näissä pisteissä Aleksei on ihan yhtä tyytyväinen elämäänsä kuin mitä muuten. Sen sijaan, jos hän joutuu tuommoiselle alemmalle siniselle käyrälle, missä nyt ei ole noita pisteitä merkitty. Eli tuossa on kolme sinistä käyrää, ja tuo kaikkein ylimmäinen on tavallaan paras näistä. Eli noita sinisiä käppyröitä voi ajatella vähän niin kuin karttaa, tutkijalla näkyy semmoisia korkeuskäyriä. Niin yksi tuommoinen sininen käyrä tavallaan tarkoittaa semmoista niin kuin korkeuskäyrää, että me voidaan sitä sinistä viivaa pitkin liikkua, ja me pysytellään koko ajan sillä samalla hyötytasolla. Sen sijaan, jos me siirrytään niin kuin toiselle tuommoiselle siniselle käppyrälle, se tarkoittaa sitä, että tässä tapauksessa, että me lähdetään vaikka pisteestä A liikkeelle ja siirrytään sitten keskimmäiselle siniselle käppyrälle, niin silloin me ollaan tosiaan niin kuin alhaisemmalla hyötytasolla. Me laskeudutaan ikään kuin rinnettä alaspäin. Ja edelleenkin, jos me mennään vieläkin alemmas, niin ollaan tuolla kolmannella. Eli tavallaan nämä sama hyötykäyrät on ikään kuin tämmöisiä kartan korkeuskäyriä, että me voidaan sitten vakioida se joku tietty hyötytaso C, ja sitten tutkia, että mitkä erilaiset yhdistelmät T:tä ja Y:tä tuottaa sen saman hyödyn, jos me tunnetaan se hyötyfunktio. Eli nämä sama hyötykäyristä ajatellaan myöskin, että nämä on tämmöisiä laskevia käyriä, eli tavallaan se, kuinka paljon joutuu korvaamaan, mutta nämä on sitten tämmöisiä toiseen suuntaan coveria kuin mitä se tuotantomahdollisuuksien käyrä on. Okei, eli näiden tämmöisten samahyötykäyrien avulla me voidaan mallita, että mitä tämä Aleksei arvostaa, minkälaisia yhdistelmiä hän pitää yhtä hyvinä, minkälaisia yhdistelmiä toisiaan parempina. Ja tässä ideana tosiaan on, että nuo kaikki pisteet A, E, H ja D on Aleksen kannalta ihan yhtä hyviä. Ja tässä ei oteta nyt millään kantaa siihen, että mikä on mahdollista sitten teknisesti tai tuotannon kannalta tuottaa. Mutta tämä on pelkästään, että mitä Aleksei arvostaa kuluttajana, minkälaisia yhdistelmiä. Ja sitten vastaavalla tavalla, kun me ollaan nyt käytetty näitä marginaalisuureita, niin myöskin tälle, näille, näille hyötyfunktioille ja myöskin näille sama hyötykäyrille voidaan tehdä tämä tämmöinen rajasubstituutiosuhde. Eli muistetaan edelleen, nuo pisteet H ja D oli yhtä hyviä, niin tämä rajasubstituutiosuhde, eli marginal rate of substitution, MRS, se kertoo tämmöisen vaihtosuhteen näiden preferenssien näkökulmasta. Eli kuinka paljon Aleksei olisi niin kuin hyötytasonsa siitä kärsimättä, olisi valmis vaihtamaan näitä vapaa-aikaansa arvosanaan tai päinvastoin. Jos me lähdetään liikkeelle tuolta pisteestä H ja siirrytään pisteeseen D. Ja tässäkin kohtaa tietysti voidaan lähteä derivoimaan sitä hyötyfunktiota, eli me ei tarvita tämmöisiä diskreettejä muutoksia välttämättä, kuten tässä oppikirjan esimerkissä, vaan voidaan suoraan lähteä käyttämään näitä hyötyfunktion osittaisderivaattoja. Okei, mutta periaatteessa tärkein tässä niin kun ymmärtää käsitteellisesti tämä rajasubstituutiosuhde, eli se mittaa tätä vaihtosuhdetta, että kuinka paljon tämän hyödyn kannalta, eli tämän kuinka tyytyväinen Aleksei on, kuinka sen kannalta tämä arvosanan ja vapaa-ajan suhde muuttuu. Ja riippuen myöskin tietenkin, jos me siirrytään sitten tuonne pisteeseen A, eli muistatte edelleen, että pisteessä A:han Aleksei on yhtä tyytyväinen, hän on sillä samalla hyötykäyrällä, mutta sitten toi tietenkin toi siirtyminen pisteestä A pisteeseen E, siinä on samalla tavalla tämmöinen yhden yksikön muutos, mutta siinä tietenkin toi rajasubstituutioaste muuttuu, eli toi punainen tangenttisuora on paljon jyrkempi. Eli jotta Aleksei olisi valmis siirtymään uhraamaan vielä lisätunnin vapaa-aikaansa tuolla pisteestä E siirtyä pisteeseen A, niin täytyisi saada paljon isompi muutos tuossa arvosanassa. Jos verrataan sitä, että tuossa on yhden tunnin muutos, eli 19 tuntia tai 20 tuntia vapaa-aikaa, niin siinä kohtaa hän yhdestä tunnista Aleksei vaatisi periaatteessa 4 pisteen korotuksen arvosanaa siirtyä 50-54.
Mutta sitten jos hän on käyttänyt jo niin paljon opiskeluun, että hän tuolla vapaa-aika on enää 16 tuntia, eli hän on käyttänyt 8 tuntia opiskeluun, siinä kohtaa hän alkaa olla jo aika lailla jo kyllästynyt siihen opiskeluun, eli hän siinä kohtaa vaatisi sitten tuommoisen 9 pisteen korotuksen arvosanaan, jotta hän olisi valmis vielä lisää tunnin uhraamaan opiskelunsa siirtymällä pisteestä E pisteeseen A. Eli sitä tosiaan tuo rajasubstituutiosuhde kuvaa, että kuinka paljon pitäisi arvosana nousta, jotta hän olisi valmis uhraamaan siihen vielä lisää tuntia, että olisi niin kuin tavallaan tämän oman niin kuin tyytyväisyytensä kannalta tai utiliteetin kannalta. Eli tässä nyt on tärkeää huomata se, että siinä edellisessä videossa kuvaamani MRT kuvasi sitä, että mikä on teknisesti mahdollista, että mitä on niin kuin, minkälaisia on niin kuin nämä saavutettavissa olevat vaihtosuhteet. Ja nyt taas nämä MRS-rajasubstituutiosuhde kuvaa sitä, että minkälaiset on sitten niin kuin, utiliteetin, eli tämän tämmöisen hyvinvoinnin kannalta mielekkäitä vaihtosuhteita. Ja nyt kun sitten nämä kaksi asiaa yhdistetään, eli kun otetaan huomioon sekä tämä niin kuin kuluttajan rooli että tuottajan rooli, me päästään sitten tutkimaan, että mikä olisi sitten se semmoinen optimaalinen ratkaisu, johon Aleksei sitten luultavasti päätyy, jos hän niin kuin ajattelee tätä hyvin, hyvin rationaalisesti. Eli se saadaan näin, eli me yhdistetään nyt tämä tuotantomahdollisuuksien rintama tähän samaan käyrään näiden preferenssiä kuvaavien samahyötykäyrien kanssa. Eli tässä on nyt nämä kuluttajan preferenssit merkitty näillä sinisillä käyrillä. Eli se on ikään kuin niitä kartan korkeuskäyriä. Ja sitten taas on tämä tuotantomahdollisuudet, on tuo punainen käyrä, joka kuvaa sitä, että mikä on mahdollista. Niin periaatteessahan nyt tässä esimerkissä Aleksei pystyy valitsemaan ihan minkä tahansa pisteen tuolta punaiselta käyrältä, jos hän toimii tehokkaasti. Mutta jos hän haluaa päästä niin kuin mahdollisimman korkealle hyötytasolle, niin silloin me katsotaan näitä korkeuskäyriä ja me päästään periaatteessa suurin mahdollinen, mikä on tämä IC3, eli tässä kohtaa, mitä mä nyt osoitan tässä nuolella tässä kuviossa, siinä kohtaa noin tuotantomahdollisuuksien joukkojen tangentti ja kuluttajien preferenssin tangenttitaso leikkaava. Eli tuossa kohtaa, missä nuoli osoittaa juuri nyt, siinä kohtaa Aleksei pääsee kaikkein korkeimmalle tuosta korkeuskäyrästä. Eli siinä kohtaa hänen hyötynsä maksimoituu. Eli se määrää sen kohdan, missä tavallaan on optimaalista käyttää vapaa-aikaa. No, tässä on, kuvassa on myöskin lisäksi tuommoinen nelostaso IC4 kuvattu, mutta nähdään, että tällä siniselle käyrällä ei millään pysty hyppäämään. Hänen tekniset nämä tuotantomahdollisuudet ei riitä siihen, että hän pääsisi tänne IC-tasolle 4. No, sen sijaan nämä ykköstaso ja kakkostaso on saavutettavissa hyvinkin monilla eri tavoin, mutta silloin hänen tietenkään hyötynsä ei maksimoidu, eli paras hyötytaso saadaan tuossa yhdistelmässä, eli käytetään tietty määrä aikaa opiskeluun ja sillä saadaan semmoinen kohtalaisen hyvä arvosana tässä esimerkissä. Eli palataan vielä niihin, miksi näillä sitten niillä rajasubstituutio- ja rajamuunnossuhteilla, eli ne MRS ja MRT oli merkitystä. Osoittautuu, jos me täällä sitten tehdään vähän formaalimmin ja lähdetään derivoimaan, niin itse asiassa tämä tämmöinen optimiehto on se, että nämä rajasubstituutiosuhde on yhtä suuri kuin rajamuunnossuhde tuossa optimikohdassa. Eli tuossa kohtaa tosiaan nämä, jos me piirretään tangenttisuorat tuolle samahyötykäyrälle ja samoin myöskin tuolle tuotantomahdollisuuksien rintamalle, niin ne tangenttisuorat on ihan niiden kulmakertoimet on yhtä suuret, ja me ollaan siinä, se MRS ja MRT on ihan sama asia siinä kohtaa. Eli sen takia, jos me sitten lähdetään tämän tyyppisiä valintaongelmia ratkaisemaan analyyttisemmin,
niin me tarvitaan näitä rajasubstituutio- ja rajamuunnossuhteita, eli sieltä kohtaa me löydetään se tavallaan optimipiste. Eli tässä esimerkissä siis Alekseille jää 19 tuntia vapaa-aikaa, eli hän käyttää 5 tuntia päivässä opiskeluun ja saa sillä tämmöisen arvosana 57, eli sillä ehkä todennäköisesti pääsee kurssista läpi, mutta ei kuitenkaan mikään kovin hyvä arvosana ole. Eli tässä esimerkissä tosiaan opiskelijalla olisi niin kuin periaatteessa potentiaalia saavuttaa korkeampikin arvosana, mutta hän kuitenkin arvostaa enemmän vapaa-aikaansa ja sen takia valitsee, että ei käytä opiskeluun niin paljon aikaa kuin mitä periaatteessa korkeimmat mahdolliset arvosanat vaatisivat. Eli tosiaankin toi sama hyötykäyrien muodot riippuu siitä, että kuinka henkilö sitten arvostaa vapaa-aikaa suhteessa noihin arvosanoihin. Ja tavallaan myöskin tässähän on myöskin tämmöinen, niin kuin, kuinka pitkällä aikavälillä me tätä asiaa ajatellaan. Eli se, että opiskelee yliopistossa ja oppii siellä jotakin, voi olla pitkällä aikavälillä hirveänkin arvokasta. Sen sijaan tämä vapaa-aika, joka käytetään nyt, voi olla sitten tavallaan, että se antaa lyhytaikaisen hyödyn, mutta pidemmän päälle sitten ehkä se arvosanakin voi olla. Eli tavallaan tässä myöskin tämä kuvaa sitten sitä tämmöistä aikapreferenssiä, kuinka arvokasta se vapaa-aika on juuri nyt verrattuna siihen, että kuinka suuri tulotaso esimerkiksi olisi tulevaisuudessa, jonka korkeampi, paremmat oppimistulokset sitten voisi mahdollistaa. Mutta tämä havainnollistaa nyt tätä tosiaan tätä, että kuinka tämä taloustieteessä ajatellaan tätä sekä tavallaan kuluttajan käyttäytymistä että tuottajan käyttäytymistä. Muistetaan, että tässä esimerkissähän tämä esimerkin opiskelija toimii sekä tuottajana että kuluttajana. Tuotantomahdollisuuksia kuvasi toi punainen rintama ja kuluttajan puolestaan nämä siniset samanhyötykäyrät. No, katsotaan sitten vielä esimerkiksi, että mitä tapahtuisi sitten, jos tapahtuisikin teknistä edistystä ja tuottavuuskasvua. Oletetaan ihan esimerkin vuoksi, että kurssilla otettaisiin käyttöön edistyneempi opetusteknologia. Esimerkiksi tämänkaltaiset videoluennot, mikä sitten voi kasvattaa opiskelijan tuottavuutta. Eli nyt käykin niin, että Aleksen ei tarvitsekaan enää käyttää niin paljon aikaansa esimerkiksi matkoihin siirtyessään kotoaan opiskelupaikalle, ja hän pystyy ehkä niin kuin sitten jaottamaan sen niin kuin, tai suhteuttamaan sen niin kuin opiskelunsa paremmin siihen vapaa-aikaan, jolloin hänellä on niin kuin sitten suuremmat mahdollisuudet yhdistää vapaa-aika ja opiskelu. Ja tässä esimerkissähän se tarkoittaa sitä, että silloin tämä tuotantomahdollisuuksien käyrä siirtyykin tuonne ylös ja oikealle. Eli jos aikaisemmin oltiin tuossa punaisella käyrällä, niin nyt sitten tämmöisen teknisen edistyksen myötä mahdollisuudet paranee ja päästään tuonne vihreälle käyrälle, missä jopa niin kuin toi 100% oppimistulos olisi niin kuin mahdollinen. No nyt tietenkin sitten edelleenkin nämä preferenssit, ajatellaan, että preferenssit pysyi samana, eli Aleksin tietenkin tämä tekninen edistys lisää Aleksin hyvinvointia, eli hän siirtyy tuonne korkeammalle käyrälle tässä esimerkissä, mikä on tuommoinen hieman vaaleamman värinen sininen käyrä. Ja nyt tässä voikin käydä jopa niin, että Alekselle jää hieman enemmän aikaa vapaa-aikaan, eli opiskeluaikaa tarvittiinkin vähemmän ja oppimistulos parani. Eli tässä mielessä niin kuin tämä tekninen kehitys on hyvin tärkeä, ei ainoastaan tuon tuottajan kannalta, mutta myöskin kuluttajan kannalta. Eli tässä kuluttajan näkökulmasta myöskin hyvinvointi parani, koska periaatteessa nyt se paremman arvosanan vaihtoehtoiskustannus kävi alhaisemmaksi, eli samalla opiskelumäärällä saatiinkin parempi oppimistulos aikaan. Ja tällä tavalla tämmöinen tekninen edistyminen näkyy sitten tuossa tuotantomahdollisuuksien rintamana. No, me palataan tämmöiseen
tekniikan kehittymiseen ja tuottavuuskasvuun vähän myöhemmin myöskin tällä kurssilla, mutta hyvä hahmottaa, mitä se tässä tuotantofunktion ja tuotantomahdollisuuksien näkökulmasta tarkoittaisi. No sitten otetaan vielä selvyyden vuoksi tämmöinen tapaus, että hyvin usein tosiaan taloustieteen kirjoissa tätä kuluttamista mallinnetaan ei niinkään sillä tavalla, että itse tuotetaan ne hyödykkeet, vaan ne ostetaankin markkinoilta. Mitenkäs tämä tilanne sitten muuttuu siinä tapauksessa? No, meillä edelleenkin on nämä sama hyötykäyrät, eli tässä tämä sininen käppyrä kuvaa vastaavalla tavalla semmoista sama hyötykäyrää, eli siinä se hyötyfunktion taso on vakioitu, ja sitten me näitä tuotteita X muunnellaan, eli minkälaiset yhdistelmät on yhtä hyviä kuluttajan mielestä. Okei. Mutta sitten jos näitä tuotteita ei tuotetakaan itse, vaan ne voidaankin ostaa markkinoilta, niin nyt siinä tapauksessa sitten tämä kuluttaja menee nyt esimerkiksi tuonne jonnekin ruokakauppaan, ja siellä on eri tuotteille erilaiset hinnat, niin otetaan tämä käsitte budjettisuorana sitten ensimmäiseksi käsittely, mikä on tuolla punaisella värillä merkitty tuossa kuviossa. Eli tuo budjettisuora oli tässä tapauksessa, että edelleenkin rajaudutaan kahden tuotteen tapauksen. Eli merkitään noita kulutettuja määriä niin kuin X1 ja X2. Eli ne on siis ne tuotteen 1 kulutettu määrä ja tuotteen 2 kulutettu määrä. Ja niille tuotteille on sitten myöskin jotkut tietyt hinnat, P1 ja P2. Eli P tuli hintoja, X tuli määriä. Eli jos me sitten lasketaan hinta kertaa määrä ja summataan molempien tuotteiden yli, niin me saadaan, kuinka paljon rahaa käytettiin. Ja oletetaan, että käytettävissä meillä on M-summa rahaa. Eli se on joku tietty rahasumma, joka meillä on käytettävissä ostoksiin. Voisi olla esimerkiksi 100 € tai mikä hyvänsä. Se on joku tietty M. Eli nyt sitten sen sijaan, että me puhuttaisiin näistä tuotantomahdollisuuksista, me voidaan ajatella tuo harmaa alue tuossa kuviossa semmoiseksi kulutusmahdollisuuksien joukoksi, jota rajaa tuo budjettisuora. Eli tuo budjettisuora on nyt sitten tuo viiva, ja tuossa kuviossa toi jos katsotaan tuolla tuollainen isolla kuulla merkitty QX2 ja QX1, niin QX2 kertoo sen, että jos me kaikki rahat käytettäisiin tuohon tuotteeseen 2, eikä yhtään ostettaisi tuotetta 1, niin kuinka paljon me saatais silloin ostettua. Eli se olisi tietysti periaatteessa se M jaettuna P2. Toisaalta tuo QX1 olisi sitten, että jos me kaikki rahat pistetään tuotteeseen 1, eikä ollenkaan osteta tuotetta 2, niin se olisi silloin M jaettuna P1 kertoo tuon QX1. Ja nyt tuo budjettisuoran kulmakerroin riippuu tietenkin noista hinnoista P1 ja P2. Eli mitkä on suhteessa tuotteen 1 ja tuotteen 2 hinnat, se määrää, että minkälaiset kulutusmahdollisuudet meillä on. Joten nyt sitten tämä kuluttajan ongelma, kun kuluttaja ostaa näitä tuotteita eikä tuota itse, niin näyttää tämmöiseltä, että me liikutaan periaatteessa budjettisuoraa pitkin ja valitaan sieltä budjettisuoralta sellainen piste, joka sitten saavuttaa kaikkein korkeimman hyötytason. Ja sielläkin tietenkin se rajasubstituutiosuhde kertoo sen, että se rajasubstituutiosuhde olisi yhtä suuri kuin tämä budjettisuoran kulmakerroin. Ja matemaattisesti me päädytään tämmöiseen rajoitettuun optimointiongelmaan, eli me maksimoidaan sitä hyötyfunktioarvoa siten, että me ollaan tuolla harmaalla kulutusmahdollisuuksien alueella. Mutta tämmöisestä periaatteessa näitä rajoitettuja optimointiongelmia sitten ratkaistaan tuolla myöhemmin mikrotaloustieteen kursseilla. Eli ei niistä nyt sitten sen enempää, mutta niille teistä, jotka pystyvät tämmöisiä lukemaan, niin näytän sen jo tässä vaiheessa ihan tavallaan, että mihin suuntaan tämä sitten lähtee syvenemään myöhemmillä kursseilla. Eli tällä tavalla tätä kuluttajan ongelmaa yleensä lähdetään ratkaisemaan. No seuraavassa opetusvideolla sitten pureudutaan tarkemmin kysyntä- ja
tarjontapuoleen ja markkinoiden kysyntää ja tarjontaa. Eli se on sitten seuraavan kakkosaihe.